Miten ihmeessä pitäisi pystyä ajamaan tällaista 2 tahtia nelarin jälkeen? Oho! Tämä menee nätisti slarissa. Okei, on toi 500, niin se on oikeesti ihan mielettömän hyvä peli vetää. Siis 2 tahti, niin kuin voin sanoa, että huomaatte videoltakin, niin ei tällä kaksipuolikas, niin kaunis äänimaailma, mutta on niin erilainen ajettavaa kuitenkin. Tässä on vähän mun mielestä liukempi takarengaskin tässä vehkeessä. Kai tää on niinku ruiskupeli jo. Ei oo kyllä ihan niin äkänä kuin 500, kun siis toki siinä on se, että siinä on tottunut siihen voimalinjaan. Ja kun 500 antaa oikeesti tosi paljon kuljettajan virheitä anteeksi. Kyllä tääkin niinku ihan hauska. Ja sit tää on vähän jostain sitten tuntuu matalammalta kuin toi mun oma KTM, niin sillä on vähän helpompi. Sähköstartti, niin ei tarvitse tätäkään polkea. On tää ruisku, kun on tossa tuoron voitu. Sitten vähän toi, vitsi tää, on liponen takarengas. Ja siitä joutuu 2 tahdissa ehkä vähän sitä vaihetta miettimään. Mutta siis ihan hyvä peli, voisin joku päivä tämmösen hommatakin. Eihän tällä saa edes 100 tähän suoraan, tai mä en saanut 100 edes. Kotari vetää tähän suoralle, niin 15 km/h kovempaa. On tässä ihan äänimaailma vaan, voin sanoa. Ihan hauska peli. Mm-hmm.